Joo, tässä ollaan perinteitä kunnioittaa tekemässä taas jotain, mistä ei ole mitään perua. Että miten se pitäisi oikeasti tehdä, mutta katsotaan miten tässä nyt sitten käy. Katselin nimittäin Pinterestistä korona sellaisia kuvia, missä oli tehty rautalangasta semmoinen vaasi. Tulipa itselle mieleen kokeilla semmoinen rautalankavaasi tehdä ja sitten olivat täyttäneet kivillä niitä vaasiloita. Mutta siirrytäänpä vähän kameraan, niin pääsette näkemään, että mitä se tämä pitää sisällänsä. Joo, eli pitäisi tämmösiä rinkuloita tehdä ja mä tossa nyt fittailin niitä vähän äsken ja molemmissa päissä on merkki noin 80 mm päässä tuolta kärjestä ja toihan on terävä toi reuna, niin survotaan sitä tuolla meisselillä sitten. Sanoin meissi. Ja sit pienemmäksi vaan niin kiristetään tosta. Tämähän on tämmönen niin kuin tein itse ja säästin malli tämä mun rinkulan tekolaite. Nyt on kamerajalat ja kaikki pirulaiset edessä tuo. Joo, ensin mä niin kuin mittailin näitä pätkiä tälleen sopivaksi. Tää 3 mm tämmöstä vedettyä akselia. Ja pannaan tosta nyt oikein. Ja tätä nyt rullaillaan tässä sitten niin kauan, että nämä päissä olevat merkit ikään kuin kohtaavat toisensa sitten. Kuulostipa romanttiselta. Sitten kun tämä rinkula on niin kuin valmis, sitten se pitää hitsaa niin yhteen. Ja mä en osaa hitsaa ollenkaan, eikä mulla ole mitään kunnon hitsauskälineitäkään, vaan tommonen täytelanka. No nyt se meni liian pieneksi. Mutta se ei haittaa oikeastaan ollenkaan, kun sitten sen pystyy niin kuin edelleen saamaan kuitenkin pyöreeksi. Katsotaan, miten toi tuosta. Sehän meni kivasti. Näin. No ei se nyt niin kovin kaukana. Saisinko mä sen näkymään tuohon kameraan, niin tuossa on noin missä te olette? Toi noin merkit on niinku tossa. Ei nää nyt niin kovin kaukana ole toisista. Sitten ne pitää katkaista ja hitsata ja näin tehdään ihan pirusti. Nyt mä näytän katkaisemisen nyt sitten vielä tässä näin. Saadaan sekin pois alta. Missäs ne mun katkaisun vempelekset on? Tosa! Ruvetaan mitään kameroita siistelemään. Kelaan vähän mikä juttu. No niin, tässäkö se nyt näkyy? Aivan uskomattomat pihet. Hirveästi niissä on voimaa. Vaikkei miehessä olisikaan, niin silti tosta saa niinku poikki sen. Pannaan nyt. Nyt kun kuvataan, niin käytetään vain yhtä kättä, niin se on sitten hienompaa. Sillä keinoa. Toivottavasti muuten suhisee tämä ääni riittävästi, kun tuolla puhelimen omalla ääninauhurilla nyt yritän tätä äänitellä. Mutta tosta. Ja sitten ne asetellaan tuossa noin ja hitsaillaan kiinni kivasti, niin saadaan näitä rinkuloita. Katsotaan, mitä sitten tehdään. Joo, pitäisi se sivurohviili tehdä tästä näin, niin tein tämmösen sehän kävi kivasti. Härpäkkeen tää nyt sitten ja niin tähän pitää vähän käännellä tätä jutskaa ennen kuin se tää rupee toimii. Ei tästä nyt ihan täydellinen tullut yllättävää sinänsä. Mutta tää nyt survotaan näitä tikkuja sitten tällä tavalla näin. Esimerkiksi. Ja sit jos tuo hitsauskone ei olisi eessä, niin se olisi voinut pitää tolleen suorassa. Ja no tähän voisi laittaa suoraan näköjään ton palikan tonne näin. Parasta tässä on nämä aivan älyttömän terävät päät näissä tikuissa, niin tää on pysyy jännempänä tänne tuohon. Ja sitten tästä ruvetaan vaan niinku, toi pidetään niinku tuolla. Yritetään pitää. Sitten lähdetään kääntelemään tosta noin kunnes se sitten lopulta pysyy toi lanka tossa ton viivan päällä, mutta nyt se ei niinku
haluu tosta heti kääntyä, mun täytyy toi joku keksi. Sehän on ruiskahtaa tonne ikävästi. Toisaan sulla itseasiassa ihan noin. Käännetään vielä vähän. No, se on kätevä tämä vammainen käsi mulla tässä. No nyt ollaan lähempänä totuutta sitten, mutta se meni vähän niinku liikaa, niin sitä täytyy sit tosta vähän tuunata. Tuunata tolleesti. Noin, se on tuolla. Joo, no nyt ollaan lähellä. Sitten täällä on lisänä reikki. Laitetaan tohon noin. Sitten tonne. Sitten ruvetaankin kääntelemään jo toiseen suuntaan. Vähän se nyt meni tossa. Vitsi, kun olisi kaksi kättä, niin olisi kyllä hyvä. Noin, nythän se oli siinä ja meni taas vähän ylikin, mutta sehän kääntyi kivasti takaisin sitten. Sitten vaan noit tikkui tonne, niin maa perusteellisesti survotaan lisää. Nyt kun nämä sivurohviilit on niinku tehty, niin sit pitäisi olla joku semmonen kätsähärveli millä pystyisi katsoa, että ne niinku osuu oikeille kohille sitten, kun ne hitsataan kiinni niihin renkuihin. Mitä muuten on tuossa valmiina nyt kaikki jo tietenkin. Niin sitten kun ne renkulat on siinä niinku kohillaansa ja nämä on saatu oikeille korkeudelle jotenkin siihen, Mitähän sille sitten pitää? Mistä helvetistä sen nyt sitten tietää? Niin, no näitä tikkuja nyt sit laitetaan vaan tänne näin ja väännellään ja käännellään ja näitä pitäisi tehdä 6 näitä sivuprofiileja. Mutta ei sitä varmaan nyt kannata ihan kaikkea sitä näyttää. Sehän voi olla vaan kohtuu tylsää matskua sitten. Nyt se taas. Tostakin voisi ehkä kääntyä vielä vähän enemmän. No nyt ollaan lähellä totuutta. Kyllä. Toi menee takas toho. Tohon laitetaan tikku. Toi on väärin päin. No nyt kun mä oon saanut sen tolleen väänneltyä ton sivuprofiilin, niin tässä voi sitten tälleen kätevästi merkkaa. Tosta se katkaistaan ja tälle kohdalle pitää saada se yksi rinkula ja tohon toinen ja kolmas ja niin edespäin. Okei, ennen kuin näitä nyt ruvetaan näitä palikoita, rinkuloita ja systeemeitä laittelemaan kiinni toisensa, niin tuli pahan mieleen, että olisikohan kätsä merkata sitten ne, että mihin nämä sivurohviilit niin kuin tulee kiinni. Vähän niin kuin tolleen kivasti, niin mä tein tämmöisen niin kuin äärimmäisen näpsäkään kato webeletään näkö. Tässä on tämmösiä rinkuloita ja sit se on 6 osaan niinku merkattu tossa noin. Se on muuten kumma, että miksi pitää olla niinku kaikki työkalut esille. Se on ihan sama, että tuuks mä tänne kaivaan vaikka nenää, niin mä tarviin kaikki mun työkalut ilmeisesti. Ainakin siltä tää pöytä näyttää tässä. Vaikka nyt en oo nenää kaivannut, kun on toi koronakausi, niin sitähän ei saa edes ajatella nenäkaivuun hommia. Se on nimittäin semmonen asia. Noni. No nyt toi olisi suurin piirtein keskellä tossa, niin sit tää niinku laittais tämmösiä merkkejä tänne näin. Sit niinku näitten merkkien kohdalle nää niinku, osu tohon saumaan. Näitten merkkien kohdalle tää niinku sitten laittais no sehän liikahti kivasti. Noin. Niin. Niin sit näihin merkkeihin laitettais ne sivuprofiilit niinku kiinni. Niinku näihin merkkeihin niinku. Montakohan kertaa tuli merkkeihin niin kuin. Joo. Ja sit mun pitäis keksiä nyt, että miten tää profiili pysyy niin kuin tässä pystyssä ja vaaterissa ja vaikka mitä hommaa. Ja sitten se sojottaa näkyy tuonne keskelle. Ja semmosia kaikkia ropeleja. Tässä nyt sit on vaiheessa taas. Juu. Sit kun mä oon sen ongelman ratkaissut ja merkannut nämä kaikki, niin jatketaan tätä
lätinää ja sit ruvetaan hitsaamaan, mitä sä ei oikein hitsaa. Mulla mitään asiaa ollut, mutta kuuntelin tuossa kaikenlaista musiikkia samalla, niin piti sitten pistää nämä äänet pois, nuo tausta-äänet tuossa. Mutta jos haluat oikein autenttisen äänimaiseman, niin sä voit kuvitella semmoista pekonin tiristelyä pannulla tai ennemminkin ehkä se oli semmoista popcornin poksahtelua mikroaaltouunissa. Toi ydinlankahommeli semmoista, että minä en sitä ainakaan osaa. En mä kyllä varmaan osaisi suojakaasullakaan hitsata, mutta mitä sillä on väliä? Tuntuu pysyvän kuitenkin kasassa. Aika hyvin pitää tuulettaa tuota tallia tuossa välillä, että melkoiset kärryt lähtee tuolta. Mutta siinäpä sitä nyt sitten. Jatketaan lätinää tuolta autotallin puolelta sitten seuraavaksi. Sinähän se nyt olisi rinkulat hitsattuna noin niinku suurin piirtein. Mä jätin tuossa nyt kaksi noita vielä, niin mä laittamatta näitä sivuprofiileja siis, niin mä sain mukavasti pujotettua noita rinkuloitsia. Sitten on vielä yksi rinkula laittamatta, se kuuluu suurin piirtein toho. Mä en ole ihan varma, että näyttääkö se hyvältä sitten, jos siihen laittaa ton vielä. Mä kattelen, kun mä saan noin hitsattuut nämä tänne näin. Ja tämähän nyt ei tietysti mennyt ihan niin kuin elokuvissa, mutta sen nyt saattoi arvata. Tämähän on vaan video. No joo. Mutta mä yritän nyt saada noin tonne noin ja siinähän sitten rupeaa olemaan aika pitkälti valmis. Ja toihan näyttää siltä, että se melkein osuu näihin kaikkiin. Joo. No. Niin se on niin tarkkaa. Hitsataan vähän vielä ja sitten se on valmis. Alrighty then. Siin se nyt on sitten. Kaikessa kamaluudessansa hän. Kauhan kiva, jos osaisi hitsata muutakin kuin taidehitsausta tuommoista, niin kuin mikä roiskii joka paikka eikä pysy kiinni ja välillä palaa kiinni ja mitä kaikkea. Jos voidaan syyttää tietysti tätä helkutin halpaa ydinlankaveittä, mutta totuus on se, että ei vaan onnistu. Mä millään kivillä sitä jaksa täyttää, kun ei mulla ole kiviä. Tää turhaan laista tuollaiset kanavan nimi, niin mä otan sit pari kuvaa ja laitan tuon loppuun. Tämmöstä. Tällä kertaa. Kiitoksia, näkemiin. Älkää antaa ainakaan kattoko ja jakako ainakaan tykätkö yhtään.